Mä oon työskennellyt Veikkauksella nyt vähän yli vuoden ja mä toimin täällä nykyään pelimestarina. Parasta mun työssä on ehdottomasti se, että meillä on täällä tosi avoin ja rento työilmapiiri ja meillä on täällä aina hauskaa. Meillä on paljon erilaisia asiakaspalvelutehtäviä avoinna täällä meidän FilVegasissa. Peleistä sun ei tarvi etukäteen tietää yhtään mitään. Riittää, että sä oot täysikäinen, sulla on ihan vähän laskupäätä, mutta ennen kaikkea sä oot säteilevä asiakaspalvelupersona. Hae ihmeessä mukaan.